On erittäin mielenkiintoista työskennellä Valtran tyyppisessä yhtiössä, suomalaisessa yhtiössä, joka kuitenkin on vahvasti kansainvälinen ja kansainvälisyys on mukana kaikessa meidän tekemisissä ja toiminnoissa. Olen itse asiassa toisen sukupolven valtralainen. Isäni aloitti Valmetilla vuonna 1972 ja itse tulin ensimmäisen kerran Valtralle 1997 ja vuodesta 1998 olen toiminut vakituisesti Valtran palveluksessa. Olen Jari Luoma-aho ja toimin Valtralla Suolahdessa huoltopalveluiden markkinointipäällikkönä ja vedän myös Valtra Riiman toimintoja voimansiirron osalta. Valtra Riiman tarkoittaa sitä, että se ei ole vain kunnostettu, vaan se on uudelleen valmistettu. Tuotteet puretaan, ne tarkastetaan ja kasataan kuten uudetkin tuotteet. Jälleenmyyjälle se on nopea vaihtoehto, tuote heti saatavissa. Pystyy jaksottamaan oman korjaamon työt sen mukaan, kun tietää milloin komponentin saa. Asiakkaan edut siinä, että tuote on 30-40% edullisempi mitä uusi tuote, mutta takuu on aivan sama kuin uudella, eli 12 kuukauden takuu. Valtra Riiman toiminnoissa tykkään juuri siitä, että se on meille täällä Suolahdessa aika uusi toiminto, että se aloitettiin vuonna 2012 ja olen ollut sitä alusta asti tekemässä ja kehittämässä, niin olen nähnyt siinä koko ajan, kuinka asiat kehittyy siinä ja olemme saaneet laajennettua tietoisuutta, että meillä on tämmöistä toimintaa. Ja juuri tässä toiminnossa työskentelemme tosiaan läheisesti meidän jälleenmyyjäverkoston kanssa. Annamme tukea suoraan ja olemme markkinoinnissa heillä mukana. Valtra Riimanin menestyksen takana on aina ollut osaava ja ammattitaitoinen henkilöstö. Meidän tiimissä toimii tällä hetkellä 4 asentajaa, joilla kaikilla on pitkä työhistoria Valtran voimansiirrotehtaalta. Olemme aina saaneet, sanotaanko parhaista parhaat, meidän toimintaamme mukaan. Nautin työstäni, koska se on vaihtelevaa ja saan olla mukana mielenkiintoisissa projekteissa ja kehittämässä toimintaa jatkuvasti ja olla myös läheisessä yhteistyössä meidän jälleenmyyjäverkoston ja asiakkaiden kanssa. Vapaa-aikani menee suurin osa siihen, että pidän huolta siitä, että lapseni pääsevät harrastuksiin. Mutta ilokseni nyt tässä viime vuosina olen myös löytänyt itselleni aikaa vanhaan harrastukseen, eli metsästykseen ja kalastukseen. Ehkä palkitsevinta on kuulla ja nähdä tyytyväinen asiakas, joko suoraan asiakkaalta tai sitten meidän jälleenmyyjäverkoston kautta, että asiat on mennyt hienosti ja ollaan ylitetty asiakkaan odotukset. Minusta Valtrassa näkyy suomalainen sisu, eli juuri se, että ei anneta periksi missään vaiheessa. Vaikka olisi vaikeaa, niin uskotaan siihen tekemiseen ja se parempi kyllä koittaa. Ja se on nähty meidän toiminnassa.